Laulava valokaari. Siitä se kuuluu, valokaarista. Musiikki. Täältä pystyy säätämään tätä tavallaan äänen voimakkuutta. Elikkä sähkökaarivalo. Se on keksitty jotakin parisataa vuotta sitten. Elikkä on ollut hiilipuikot ja niihin pistetään jännite. Ja niitä kun kosketetaan, tulee oikosulku ja sitten niitä pikkusen otetaan niinku erillään, niin tulee valokaari niiden väliin sitten. Ne hiilet kuluu sitten siinä ajan myötä. Mutta semmoinen on ollut valaistussysteemi ollut 1800-luvun lopulle asti. Sillä on sitten hehkulamppu ruvennut saamaan jalansijaa. Mutta tämä on ollut aika yleinen valaistusmuoto. Valaistusmuoto silloin. Minäpäs tästä luen. On tässä. Minä olen halunnut tästä lähteä ihan ruohonjuuritasolta tätä sähköjuttua tutkimaan. Niin tässä mulla vanha tämä sähkökirja, tämä on kyllä hyvä. Tämä on alun pitäen niin Saksassa kirjoitettu 1910-luvulla ja tämä on 1922 niin on suomennettu. Ja täällä sanotaan sitten sähkökaarivalosta. Vielä ei ole onnistuttu keksimään kirkkaampaa ja loistavampaa valonlähdettä kuin sähköinen kaarivalo. Ei mikään keinotekoinen valo, ainoastaan auringon valo yksin voittaa vahvuudessa sen valoon, minkä sähköverran avulla voimme synnyttää valokaaressa. Elikkä tämmöstä on tässä. Ja sitten niitähän on ollut vaikka minkälaisia systeemiä. Tuossa on ollut sitten niinku, sitä joutuu koko ajan säätämään sitä hiilien sitä etäisyyttä, että se pysyy se kaari siinä elossa. Eli jos se menee liian pitkälle, niin se sitten sammuu. Niin tuossa on tämmöinen käsisäätöinen systeemi on tuossa. Ja sitten on ollut niitä semmoisia automaattisysteemiä, että se automaattisesti se haistelee sitä sähkövirtaa ja sitten säätää sitä esimerkiksi noissa katuvaloissa. Se on sytyttänyt se automaattisesti ja sitten ajanut sitä vähän auki, että kaari on ja sitten se on säätänyt sitä. Aika teknisiä laitteita. Eli tässä on sitten näitä. Tuossa on tuommoinen käsin säädettävä kaarilamppu, jossa teattereissa on voitu sille näyttää valoa ja tuossa on sitten semmoinen automaattisesti säätyvä laite. Tässä minulla on kaksi tämmöistä hiilikynää, vai mitähän liituja nämä nyt sitten onkaan. Ja näillä minä voisin ruveta kokeilemaan tätä valokaari-juttua. Aika mielenkiintoinen on tämä. Ja mikä tärkeintä, niin löysin täältä yhden kytkennän, minkä takia minua tämä kiinnostaa. Katsotaanpas. Elikkä täällä on tämmönen puhuva kaarilamppu. Tässä on kytkentäkaavakin. Oho, sieltä lenti välistä. Kytkentäkaavakin on tuossa. Mutta ei ole niinku tarkemmin, tämmönen periaate on vaan tähän tehty. Minäpäs näytän sitä tuossa vähän isompana. Elikkä tässä on tämä kytkentäkaava. Tässä on tasasähköä tuotetaan dynamolla tai akkumulaattorilla, eli akuilla tasasähköä. Ja tässä on sitten nämä hiilet, valokaari syntyy, eli tasajännite, tasavirta tulee
hiilien läpi menee tuossa on vastus ja sitten on tuommoinen kuristin ja sitten siinä on niinku semmoinen peruspiiri. Pitäähän sitä säätää tai rajoittaa tätä virran kulkua. Se muuten, mä tuossa kokeilin näillä pistin suoraan tuohon jännittäeseen, niin sehän heti otti 10 amperia siitä. Niin se pitää rajoittaa jollakin tuo virran kulku. Ja sitten tähän on tehty tämmöinen mikrofoni. Eli tähän kun puhuu, niin se kuuluu tästä valokaaresta se ääni. Aika jännä. Niin tätä tekisi mieli nyt kokeilla, että toimiiko. Saisiko tällaisen toimimaan. Ja sitten tuosta jostain vanhasta puhelimesta voisi tässä pitää olla semmoinen jyvä mikrofoni, oli tuossa tekstissä. Ja sitten se pitäisi viedä melkein jonnekin toiseen huoneeseen. Minä ajattelin, että jos minä saisin yhdistettyä tämän systeemin, niin vanha mankka olisi, niin siitä ottaisi se, joten niin tähän sen saisi yhdistettyä. Kokeillaanpa semmoista juttua. Ja sitten minähän katoin tuon Farmarin video, oli aika hyvä kaari valosta. Ja sieltä sitten vähän kopioin, kiitos Farmarille, niin kopioin tämmöisen systeemin. Kepäs hetkinen, tämmöisen systeemin, niin vähän saman näköinen mikä siinä kirjassa oli, mikä Farmarilla oli. Tässä on tämmöinen säätö, pystyy näitä hiilien väliä säätämään ja tämmönen. Alussahan minulla oli tarkoitus vaan, että kunhan nyt saan valokaaren syttymään ja säädettyä sen muutama ampeeriin sen virran siinä. Ja tuossa kirjassa sanotaan sitten, että se valokaari pitää olla mahdollisimman iso. Normaalisti se valokaari ei ole kuin muutama milli ja jännite siinä on 340 volttia. Että nyt siinä oli tuossa, että pitäisi olla 200 volttia, että saadaan semmoinen iso valokaari. Se pitäisi olla 10 milliä ainakin. Tämmöinen pitäisi olla se valokaari, että saadaan siihen kuulumaan se ääni. Ja tässä nyt on pieniä haasteita. Haasteita on jo. Näen tässä nyt kaikkia vaiheita. Tässä on vaikka minkälaista kokeilua ollut. Minä nyt näytän sen, että minkälainen siitä sitten tuli tästä systeemistä. Eli siitähän tuli sitten tämmöinen, on tällä hetkellä tämä kytkentä. Että mulla on tuolla nyt tuo jännitelähe säädettävä. Minä siitä saan 150 volttia. Mutta sitten huomasin, että siitä ei tulekaan tasajännitettä, vaikka pistää tasajännitettä. Siellä ei ole kondensaattoria, joku tasasuuntaus vaan. Niin minä pistin tähän ison kondensaattoriin tasaamaan sitä jännitettä. Ja sitten tähän tulee hyvä valokaari. Sitten on vastus. Mulla on vastuksenhan tuolla on tommonen pyykinpesukone, lämmitysvastus. Ja sitten on tuommoinen vanhasta loisteputkivalaisimesta koristi on tuossa. Niin näillä saapi sen alle 5 amperin sen tämän peruspiirin valokaaren siihen. Ja sitten pitäisi kytkeä tämä automankan löysin vanhaan ja siinä on sitten kajarin tilalle. Se oli jotta 8 ohmia oli siinä se. 4-8 ohmia on siinä mankassa se, minkälainen kajarin siihen pystyy laittamaan. Niin löysin sitten tuommoisen muuntajan vähän. Minä
useammalla muuta kokeilin, mutta sitten löysin semmoisen vanhan jännitelähteen muuntajan. Ja siinä oli, jotta 9 ohmia oli tämä toisiopuoli. Sen pistin väärinpäin, eli sitten toisiopuolelle pistin tämän automankan ja ensiopuolelle sitten ensiopuolen pistin sitten tänne. Ja sitten pistin vielä kondensaattori, että vaihtosähkö kulkee pelkästään nyt tämän kautta. Tasasähkö kulkee tästä. Tässä on niin se päävirta ja sivujuone on sitten tällä. Saadaan se ääni siihen liitettyä siihen virtaan. Tämmönen on nyt tällä hetkellä tämä kytkentä. No niin, tässäpä mulla nyt on kytkentä tehtynä ja sytytetäänpäs valokaari. Pistetäänpäs jännite tuolta. Minä sytytän tämmöisellä toisella tai 3. puikolla tuo valokaari. Noin. Ja nyt me voidaan sitä säätää pituutta. Se ottaa jotakin 4-5 amperia ottaa tällä hetkellä. Katsotaanpas missä kohdassa se sammuu. Aika pitkän saapi tuolla. Siinä on varmaan 1,5 milliä. No nyt rupeaa olemaan ehkä jo siinä. Elikkä noin pitkän saa. Sammutetaanpa sähkö. Itse on niin kirkas valo. Varmaan 15 milliä. Aika hyvä. Se voisi tuo 150 volttia olla aika hyvää tähän. Sitä ei saa sytyttyä, se pitää tässä puuttaa tämä väli pieneksi, niin kuin saa sen sytytettyä sitten. Tässä on nyt tämä vempain. Nuo hiilet kuluu. Se toinen pitää olla tasainen ja toinen tuommoinen terävämpi. Eli positiivinen napani tuommoinen tasainen ja sitten negatiivinen tuommoinen vähän terävämpi. Semmoisia ohjeita tuolla oli. Niitä on ollut tehtaita muinoin ammoa, mitkä on pelkästään tehnyt näitä hiiliä näihin kaarivaloihin. Ja sitten tässä tätä kytkentää. Ja tuolla on tuo suoratuskonkka tässä syötössä. Ja siinä on vastuksena on tuommoinen vanha pesukoneen lämmitysvastus. Sitten valasimeen kuristin ja kondensaattori plus tämä muuntaja sitten. Eli mankasta tulee kajarin tilalla on nyt tuo muuntaja ja sarjassa on tuo konkka. Semmonen. Pistetäänpä sitten täältä valokaari siihen. Se syttyy ihan kivasti. Sitten me sitä voidaan vähän isouttaa sitä valokaarta. Noin. Ja pistetään täältä nauhuri päälle. Oho. Että kuuluu ääni. Kuten näette, tässä ei ole mitään kajaria. Ääni kuuluu tähän. Oho. Automobiilissa olta saapuu pippua, kun syvät katsoimme.
jos teette jotakin sähkökokeita, niin olkaapa aika varovaisia näiden kondensaattoreiden kanssa. Nyt mulla on tästä katkaistuna sähkö poikkeen. Ja siinä saattaa vaikka tällainen syömässä käymään ja sitten tulen takaisin ja en muistakaan, että siihen on latautunut tuohon kondensaattoriin, niin katsotaanpas mitä tapahtuu. Onko siinä nyt sähkö? Oho, näpäs oli aika paukku. Aika paukku. Tähän voisi rakentaa semmoisen purkausvastuksen. Mutta nuo on aika vaarallisia. Kannattaa olla varovainen. Tässä on kokeillut vaikka minkälaisia kytkentöjä ja eri elektrodeja on kokeillut. Mutta tämä on aika hyvä nämä liidut kyllä. Tässä on tämmöisiä hiilipuikkoja. Nämä vähän retisee. Mutta näillä on oikein semmoinen pehmeä tämä ääni. Ei kuulu silleen ritinätä tästä. Pikkuinen on semmonen suhina tossa. Pistetäänpä siihen sitten vähän musiikkia. Kun yrittää mahdollisimman kovalla, niin pitää tätä kaarta pitää mahdollisimman isona. Niin. Nyt siinä on varmaan 15 milliä on tuo valokaarta. Oho. Onko siellä lampun henki kotona? Huhuu. Onko lampun henki? Hohoi. Täällä puhuu Kaarinan henki. Arttu, olen kuulolla. No niin, terve terve. Saanko kysyä jotakin asioita? Kysy mitä vaan. Oho. No, miltä minun tulevaisuus näyttää? Tästä tulee menestys. Niin mistä nyt? Anteeksi, nyt en kyllä ymmärtänyt, että mistä. Tästä puhuvasta Kaarivalasta tulee jättimenestys. Oho. Kiitos. Kiitos.
No niin, tämmönen tästä nyt sitten tuli. Tässä on vähän uudempi versio. Kytkentä on pikkusen erilainen. Tässä on vuodelta 1932 keksintöjen kirja Sähkö ja sen käyttö. Joo, tämä saan muuten lahjoituksina. Kiitos Raneille. Kiitos Raneille tästä kirjasta. Ja täälläpä on kanssa tämmönen puhuva valokaarikytkentä. Tällä ja sitten täällä puhutaan äänen valokuvauksesta. Eli nyt kun se ääni kuuluu tuossa valokaaressa, niin silloin ihan alkuaikoina, kun ruvettiin tekemään näitä elokuvia, niin meillä oli filmi. Filmi on tässä. Ja siihen tehtiin ääniraita. Niin se ääni kuvattiin. Eli tuossa kun nyt ääni on tuossa valokaaressa, niin se välkkyy sen äänen tahdissa se valo. Ja se kuvataan tähän raitaan. Tähän tulee linssi. Ja sitten filmiä tuossa kuljetetaan tietysti oikealla nopeudella. Niin semmonen systeemi on ollutna joskus 20-30-luvulla. Mutta se on ollut aika heikkolaatuinen se. Se jää Eikä siinä mitään. Tämä on pikkusen erilainen tämä kytkentä. Minäpäs pistän tuohon suurennuksen. Eli tässä tulee tähän on tehty muuntaja, niin kuin mulla siinä ensimmäisessä on. Ja kondensaattori. Ja tämä tulee nyt kärkien väliin. Muuntaja ja kondensaattori tulee tuohon kärkien väliin. Ei ole siellä niin kuin sarjassa. Niin on pikkusen erilainen, mutta hyvä ääni tulee tästäkin. Ja sitten tilasin semmoisen oikean audiomuuntajan. Niin ääni parantuu aika kivasti. Pistetäänpäs siihen mulla on tuolla sähköt. Pistetäänpäs sitten vähän pistän nämä kakkulat päähän. Onkos mulla levysoittimesta mulla tulee ääni tähän. Niin, ei siellä vielä ollut mitään. Minäpäs pistän tuo levysoittimen päälle. Ehkä nyt kuvataan se ääni tähän. Ja se todellakin tulee tuolta. Eli nyt minä sammutan valokaaren. Valokaari sytytetään. Täältä pystyy säätämään tätä tavallaan äänen voimakkuutta, kun mitä isompi kaari. Mitä isompi kaari, niin se voimakkaampi ääni. Aika hyvä. Sitten yksi aika mielenkiintoinen juttu. Eli vuonna 1907 New Yorkissa, tammikuun 6. päivä, on pidetty konsertti. Kuule, laulava valokaari. Aikansa ihme. Tuossa on vielä lehtileike. Löytyi vanhasta lehdestä. Eli ei ole mikään uusi keksintö. Mutta aika mielenkiintoinen. On kyllä jännä. Sittenhän mulla on tässä vielä yksi juttu. Ruokahalu kasvaa syödessä.
tämmönen kunnon heijasti. Ihan oikea valokaari heijasti.